Hei kaikki ihmiset. Tänään pelataan Pixel Questia. Tällä joulukunniaksi. Ja sit aloitetaan. Skippia vaan. Asti. V hyppää. Tässä on tuplahyppykin. Ja V:stä menee ovesta. Okay. Joo, tää on tämmönen peli, että toi joulupukki on hukannut sen lahjat ja pitää käydä pelastaa se joulu nyt sitten. Se on niin huolimaton kaveri. Musiikki on pakko olla pois, koska se oli niin kovalla, että siinä ei ollut mitään tehtävissä asian kanssa. Pisti vähän tämmöstä toisenlaista musiikkia nyt taustalle nyt sit. Mutta joo, mitäs ihmiset meinaa jouluna? Se tekee semmosen pienen dash. Se tekee ilmassakin semmosen. Et sillä saa säästettyä aikaa aika hyvä. Spacesta voi, on hyvä. Oho, en mun pitänyt hypätä. Oh shit. Mä haluan niitä piikkiä se olla. Noin. Se meni nätisti. Siinä on ensimmäinen lahja. Noita pitää vissiin kerätä. All I want for Christmas is me. Kerätään kaikki timantit. Enemmän pisteet vissiin. En tiedä mitä ne tekee. No. Shit. No. Älä vaan hyppää. Niin. Noin. Hyppää. Noin. Jaa. Mä en kyllä koskenut siihen, mutta ok. Jaha. Tosi Jeesus musiikki. Nyt se ei striittänyt. Tässä on nää kontrollit vähän jännät. Ne ei tunnu toimivan oikein kunnolla. Ja välillä niinku hitboxit kusee. Noin. Oho, se olisi ollut tuolla toi. Ihan hyvä, et kuule. Mä en oo sanonut toi yhtä boksia muuten mitenkään. Newborn King. Noin, se meni nätisti. Joo, tää on tämmönen lahjahakupeli. Ei shit! Eli sieltä pitää tulla LL pois. Nopeasti. No. Quest failed. What? Toi on aika. Ai vittu kun oikein puto. Shoot. Tää on ihan hauska tämmönen. Putsilebeli. Noin tiputetaan se toikin pois tuolta. Noin. Sitten mennään hakemaan toi lahjapaketti tuolta.
Jotenkin ihan kiva matka mennä. Hop, hop, hop. Ai niin, tuo 200. Okei. Okay. Menisin kävellä tuohon takas. Noin. Ei! Väärä nappi! No, please. Piti painaa K-ta, mut painoin sällä. Vaikka K ei tee mitään, niin piti vaan läpällä painaa sitä. Painois tällä. Ei, taas mä unohdin ton. Tää on kyllä yllättävän vaikea peli. Tai ei tää nyt pitäikään vaikea, mut mä oon vaan huono. Huono videopeleissä. Hui. Mennäisin mennä tohonkin taas kävellä päin suoraan. Kerkee tosta alta. Hui, mä unohdin noikin tossa. Piu. Piu. Didididid. Piu. Todetaan varman päälle, että päästään tuota tasolle läpi. Hop. Mut tulee tästä mieleen toi Bloody Trapland. Ihan vaan sen takia, että tää on niin paljon samantyylinen peli. Hopla. Tosta pääsin tänne. Sitten varmaan pitää mennä tuolta alakautta. Oho. Kävelin tai ryömin sit suoraan siihen. Fiksu kaveri sinänsä. Juu, juu, juu. Noni, mennä salaa. Ammus nyt. Noin, hyvä. Se ampuu nyt. Kauanko tää kestää, noni? Ah, se nousee pystyyn. Tää kestää tää laaseri ihan turhan kauan. Ei tarvitsis noin kauankin sitä. Ah, spacesta hyppää näköjään kans. Pitää varmistaa, että sormet oikealla nappulalla pystyy tekemään juttuja. Hei! Tiputteko? Kiitos. Hop, hop. Noin. Ja joku niinku... Niin, no Bloody Trapland tästä tulee mieleen. Ehkä eniten. Noin. Mitäköhän täällä on? Täällä on... Kuolema. Noin. Piu. Piu. Ei, siinä olisi pitänyt painaa älä toisen kerran. No, no. Sitäpä mennä käytua ensi hakemassa ton. Ja se. Niin se riitä, että painaa älä uudestaan. Sen pitää hypätä näköjään. Tai sit vaan painaa. No ei, kun nyt se meni liian pitkälle. Joo. Mulle itsellä on mitään erityisiä joulusuunnitelmia. Varmaan perheen kanssa. Chillailu. Täh. Sä oot ihan naurettava, että piikin reunasta kuolee. Kaikki video, alaviiva, pelit on perseestä, jos niin tapahtuu. Koska siinä ei oo mitään logiikkaa, että sä kuolet, jos sä osot piikin sivu. Tää oli siisti huone. Oo, miten mä selvisin tosta? Miten? Mä en ymmärrä. Kauheella tuurilla. Mutta tuurillahan ne laivakin seilaa, et... Et ei siinä mitään. Sitten mennään tästä varmuuden vuoksi nyt tätä kautta. Onko se vähän aikaa kuluttaakin enemmän, mut... Ei mitään turhia riskejä. Pääsee tän läpi joskus. Tässä kumminkin kaikki lahjat tuli pelastettuun. Noin, hieno. Tänne ensin. Yläkautta. Nyt on kyllä tosi chillii musa.
Ei, se oli piikkei. No. Shoot. Voihan shoot. Tää on itse asiassa ihan mielenkiintoinen peli. En tämmönen chilli. Koitetaan saada kaikki timantit. Nyt. No hyvä, nyt on kaikki timantit. Noni. Nyt on kunnon musa. Tää on jopa hyvä biisi. Let it snow. Noin. Aha. Ei se ottanut kestä. Tuo aika raja kuluu aika nopeasti pois. Mä en huomannut tota. Mä menisin kävellä tonne alle suoraan. Onneksi kävellä. Tarin avaimen, että pääsen tonne ylös. Ah, siinä oli piikit. Voisi siis vähän kattella ympärillä, kun näitä tasoja menee eteenpäin, ettei käy tolleen joka kerta. Hui. Hop. Ja kerkesy. Tarvin avaimen. Toi hitboxi oli tosi. Tosi tyylikäs. Hienosti vedetty peli. Tää on muuten ihan kiva peli, mutta tässä on nää hitboxit on ihan mitä sattuu. Nyt olikin kauhean kiire, niin kuoli sen takia. Ho. Let it snow. No koko ajan tää pelissä tää lunta. Tuo äskeinen kuolema, tai se edeltäinen kuolema oli kyllä ihan bullshitti. Haistan kusetuksen ilmassa. Toi lahjankin tuolta kiva hakea sit. Menis just hypätä noihin piikkeihin. Aha, siinä oli vettä. Shit. Kyllä se oikein vielä saa hahmottaa, että mihin voi astua ja mihin ei. Oi voi. Everyday living. Jaha, sieltä nousee tommosekin vielä. Niin tietysti. Koska miksei? Tosta olisi varmaan itse asiassa kerinnyt menee. Tässä pitää mennä lujaa kaasulla. Niinpä tietysti, vittu mikä paskapeli. Peli on ihan paskaa. Miks mä edes pelaan tätä? Hitboxit on niin huonoja tässä. Niinku toi, se ei ollut lähelläkään mua. Mä olisin jäänyt sen alle kumminkin, mut siis... Ei ollut mitään järkeä tossa. Mutta eiköhän tässä ollut tältä päivää vähän pelailu. Pääsee itsekin vähän joulunviettoon tästä, tai valmistelee joulunviettoon. Mutta kiitän seurastanne ja näemme taas ensi kerralla. Hei hei!